sunnuntai, mikä ihana tekosyy tehdä aamupalaksi. Kellohan on siis, älkää usko tuota kelloa, se ei oo 2. Ja ihana tekosyy tehdä American style pancakes. Mä vihdoin ja viimein saan aikaiseksi ostaa tuollaisen pakkauksen. Mun äiti osti noita pitkän aikaa, kun mä asuin siellä. Ja edelleen, se aina silloin tällöin pyytää mua aamiaiselle, jos mulla ei ole mitään muuta tekemistä, sitten ei aina noita. Ja noin niinku, jos te ette ikinä ole syönyt tällaisia pannukakkuja, tämmösiä amerikkalaispannukakkuja, ne maistuu ihan erilaisella kuin se, mitä me tehdään esimerkiksi uunissa, tai jos me tehdään lettuja Suomessa niinku pannulla. Ne on ihan eri liigaa, sitä ei pysty verrata tohon. Tuo on niin hyvä. Mä en tiedä miksi ja mikä siinä tekee siitä niin erikoista. Mut se on vaan ihan törkeä hyvää. Sit siihen kaadat vähän tämmöstä vaahterasiirappia. Super, super hyvää. Ei mitään järkeä. Joten mä aion nyt pelastaa mun sunnuntaipäiväni sillä, että mä aloitan pannukakun teo. Oh guys, sekoitus. Katsotaan, tästä saa 10 pannukakkuu. Jos mä puolitan tän reseptin, niin varmaan riittää. 250, vitsi kun on tämmösiä niinku Amerikan mittoja. Mut arvatkaapa mitä? Mä sain joskus vuosia sitten mun äidin veljeperheeltä tällaisen niinku synttärilahjaksi. Täällä näkyy kupit ja kaikki. Amerikan kupit ja sitten on English cups. Tää on itse asiassa just eikä melkein täydellinen, joten neljäsosa kuppi. Jos tossa tarvitaan yksi kuppi, et saa 12 pannukakkuu jopa. Mulle riittää varmaan 5, joten mä puolitan sen. Eli puolikas kuppi. Tätä. Näin ikinä taitu niin kuin sä haluisit. Pakko aina avustaa vähän. Noin. Puolikas kuppi. Tää lämpenee jo. Tossa on toi. Otetaan tää öljyä. Okei. Mulla on puoli kuppia tuolla. Se vissiin menee tänne. Noin. Joo. Amerikan malli. Sitten yksi muna ja vähän öljy. Okei. Noin. Mä oon niin hyvä rikkoa näitä munia aina, että Joo, sinne taisi mennä jo pari kuoren palaa. No, ei voi mitään. Se on siinä. Musta tuntuu, että jokainen mun vlogi tänä päivänä sisältää jonkin ruokaosion. Mut mä oon tämmösiä vähän daily-henkisiä nää mun videot nykyään aika paljon, tai pitkälti, niin ehkä tää käy joku mielestä tylsäksi. Mut jossain vaiheessa täytyy tehdä ne ruoanlaittovideot kyllä vielä erikseen. Toi muna ei mene rikki tonne. Mene rikki muna. Noniin. Mun mielestä se oli niin, että se resepti halusi tätä, että se on tämmöstä kokkareista. No nyt mä luulen, että tää on nyt paremmin saa istunut. Kaadetaan ihan pikku loraus tohon keskelle. Tää on tosi paksuu. Niitä vissiin pitääkin olla. Sit se paistuu siinä. Ja sit se kai aina käännetään vaan kerran. Joo. Sit tulee semmonen aika kuohkee. Tää nyt voi näyttää ihan normaalit lätyltä tässä vaiheessa, mutta kohta ehkä ymmärrätte, jos mä pystyn demonstroimaan, että mitä ero tässä on perinteisen suomalaiseen räiskäleeseen. Ja sit kun se pohja on kullanruskee, tää vähän kuplii, tää pitäisi kääntää. Mulla on niinku maailman huonoimmat työkalut tähän. Joo, se on jo vähän yli kullanruskee, se meni vähän tummaksi, joten se ihan pitäisi näyttää tolta vähän vaaleampi väri, ja se on hyvä, ja se on se mitä haetaan. Siinä se nyt on. Siinä on 5 lättyä. Yksi oli niin ruma ja iso, että se jäi tänne sivuun. Mä en halunnut pilata tätä, mutta mä haluaisin näyttää teille tän, koska joku ehkä miettii, tää on ehkä tutun näköinen näky. Nimittäin kaikissa leffoissa, TV-sarjoissa ja etenkin piirretyistä mä muistan sen, kun niillä oli tämmönen hirveä pino pannukakkuja. Ja tässä päällä on yleensä semmonen voinokare, joka sulaa siihen. Ja sen päälle laitetaan tätä siirappia. Tai tehty oikein tämmösen nätin pinon. Ja siis tätä siirappia pitää käyttää aika paljon, tää nyt niin kuivaa. Ja se on siinä. Amerikkalaistyyliset pannukakut. Toi jauhepurkki, mitä mä käytin. Niitä saa nykyään melkein kaikkia. Jokaisessa kaupassa, missä on Amerikka hylly. Lidlissäkin on nykyään ja K-City Marketeissa ainakin löytyy. Ja jopa jostain S-Marketeista tai Prismoista. Mutta mä ostin K-kaupasta ja se maksoo 4,99 € kilon pakkaus. Mä en tiedä kuinka monta pannari siitä saa, mutta emme tuu näitä joka päivä tekemään, joten 4 € siitä, että sä saat
ihan pirun monta kertaa pannariin, niin ei se ollut mun mielestä paha hinta. Oho. Ja tää tämmönen siirappipurkki ei ole missään nimessä pakollinen. Kyllähän ihmiset voi laittaa sinne vaikka hedelmiin sekaan tai vaikka nutellaa tai omaa hilloa. Mut mä tykkään itse tästä ihan sairaasti. Tää maksaa 5,50. Mutta on aika iso puoli, joten kyllä se voi aina välillä ostaa. Mä näytän teille vähän tätä, mitä nää näyttää. Tosiaan se koostumus näissä pannareissa on tommonen tosi ilmava. Nää on tommoset niinku, kun sä leikkaat sitä, niin sit kuuluu semmonen hassu ääni, kun taas joku semmonen joku vaahto. Mikä se on, semmonen vaikka joku pesusieni. Ihan tosi pehmeätä. Mä en tiedä mitä aineeksi tässä on, että tää maistuu täältä, mutta ei maistu yhtään yhdeltäkään suomalaiselta pannarilta tai letulta, mitä mä oon ikinä maistanut. Oi vitsi, täydellinen päivä tulos ihan vaan tän takia. Mä oon tässä nyt editoinut jonkun aikaa eilen täällä kävi mun kaveri Anssi, Andy. Moni tietää sen ainakin Twitchistä ja tekee myös YouTube-videoita. Anssi on Oulusta, se oli käymässä Helsingissä tän viikonlopun, niin se kävi eilen täällä katsastamassa mestat. Ois ollut tosi kiva niinku tiettekö te hengailla sen kaa. Jos tänne joku vieras tulee, niin ois tosi kiva hengata sen kaa vaikka niinku tossa. Jos tossa olisi niinku sohva, mut kun siinä ei vieläkään ole sohvaa, niin nyt mulla on vaan ja ainoastaan tämmönen tilapäinen ratkaisu tässä, joka on oikeesti, se on ihan mukava, mut ei siinä viihdy hirveen kauan, jos haluaisi katsoa telkkaria tai jotain hyvää sarjaa Netflixistä. Tuon sohvan piti tulla jo tällä viikolla. Itseasiassa 13. päivä luki siinä rahtikirjassa siinä kuitissa, kun mä kävin ostaa sen. Mut ei näy. Joten huomenna aamulla lähtee tosi vihainen puhelu ja kysymys, että missä ihmeessä mun sohva on? Koska jos mä saisin sohvan, niin tais melkein niinku done. Sitten mä voisin viimeistellä tän nurkkani tässä, laittaa kaiken kuntoon, purkaa noin loputkin tavarat noista laatikoista. Nois laatikoissa on noissa pienemmissä, on hirveästi kaikkea sälää, mitä mä haluaisin laittaa tähän. Mä voisin täyttää tän. Ja toi taulu menee seinälle. Ihan just. Mut sit kun mä saisin sen ja ton paikoilleen, niin sit musta tuntuu siltä, että tää kämppä on niinku valmis. Et se on niinku, tää näyttäis kodilta. Kyllähän tää nyt tuntuu ja näyttää jo kodilta, mut ei tarpeeksi paljon vielä. Mä kuvasin tossa perjantaina vlogin perjantai-päivän ajalta erilaisia klippejä. Ja viimeinen klippi, mikä mulla on tässä kamerassa perjantailta kuvattuna joskus 2:30 aamuyöstä, kun mä virittelin tonne mun tietokonesetuppiin kahta konsolia. Josta muuten tulikin mieleen kysymys. Kuka teistä tietää? Auttakaa hetki. Mä näytän teille. Mä virittelin mun konsolit tänne. Mulla on siis Pleikkari 4 ja Xbox One. Tässä Xbox Oneissa on Se on tollanen, että se on puoliksi tommoista kiiltävää muovia. Sitten toinen puoli siitä on tommoista tavallaan ritilää tai tommoista. Ja mun ymmärtääkseni siinä niinku, se on niinku avonainen tavallaan se toinen puoli. Mut mä en tiedä tuleeko sieltä ilmaa ulos. Mä en ole koskaan oikeastaan niinku kiinnittänyt siihen ajatukseen huomiota. Mun edellisessä kämpässä kun mä pidin pleikkari ja Xboxia päällä, kun mulla oli pleikkari alla. Mut pakkaan teidän myöntää, se on paljon järkevämmän näköinen, että se pleikkari 4 on paljon ohuempi, se on siinä päällä. Mut peittääkö se sen Xbox Onein jonkun tärkeän tuuletusaukon vai voiko sitä pitää siinä päällä? Jos joku tietää, niin kertokaa. Jos ei kukaan tiedä, niin mä rupean sitten kyselemään sitä suoraan Xboxilta, mutta tää on nyt olkoon päivän kysymys kaikille teille, jotka katselette tätä vlogia. Mut kaikesta huolimatta, mä en tiedä miksi mulla on offipurkki tuolla. Ei tullut hirveästi käyttöä tänä kesänä sille yhdellä mökkireissulla. Vajan tusinasta tuli käytetty, mut ei muuten. Tää pääkaupunkiseudulla ei onneksi ole hyttysiä. Mut joo, anyways, ei puhuta hyttysistä, koska tulee vaan mieleen kesä. Ja se, että kesä meni ohi ihan super nopeasti. Ja mun piti tehdä tästä maailman hienoin kesä. Ja olihan se hieno kesä. Mulla tuli paljon hyviä muistoja, paljon kokemuksia. Mut musta tuntuu, että mä en elänyt tätä kesää tarpeeksi. Puhutaan niistä angsteista myöhemmin. Mut puhutaan siitä, että mulla oli perjantaina 35 minuuttia materiaalia, videomateriaalia. Ja se oli niinku semmonen daily vlog henkinen juttu, vähän niinku tää. Ja mä katsoin ne materiaalit läpi tossa äsken, samalla kun mä editoin toista videoa. Ja mä tajusin, että en mä voi julkaista sitä, kun mä ajattelin, että mä olisin editoinut sen tänään ja kasaan ja julkaissut sen vaikka tänään ja tän vaikka huomen. Mut mä en voi julkaista sitä, mä en halua julkaista sitä. Siitä lähtien, kun mä oon tehnyt YouTubea, niin jossain vaiheessa, kun tänne alkoi tulemaan tosi paljon uusia tyyppejä, jotka tekee erilaisia videoita, niin siinä alkoi muodostumaan myös paljon tämmöisiä klikkejä ihmisiä, jotka niinku valitti siitä, että YouTubet on niin feikkejä ja
ne on niin epäaitoja, kun ne on niin iloisia, positiivisia mukapiirteitä niiden videoilla. Ja mä en oikein ikinä ole ymmärtänyt sitä, että mikä siitä tekee feikkiä. Tai siis silleen, se on jokaisen ihmisen, joka tekee videota, niin kuin sisällön tuottajan vastuulla, että mitä se laittaa sinne YouTubeen. Ja se saa itse päättää. Siis kukaan muu ei voi sanella sitä, että minkälaisen videon mä julkaisen tai Soikku julkaisee tai vaikka Lakko julkaisee. Koska se on jokaisen meidän omalla vastuulla ja me saadaan itse päättää se, että mitä me jaetaan meidän omista elämistämme, mitä ajatuksia, mitä tunteita, mitä kokemuksia ja julkaistaanko me ylipäätään yhtään mitään. Ja toi on semmoinen niin kuin valitus, joka on oikeastaan ollut jo tosi monta vuotta. Että moni YouTubetta on tosi feikki, se ei ole aito, koska se ei näytä mitään muuta kuin hyvin hienoja hetkiä sen elämästä. Ja ihan kuin kaikille menisi aina vaan tosi hyvin. Mut siis pakko myöntää, että se mun perjantainen video oli tosi masentavaa, katsottavaa. Mä katsoin sen materiaalin läpi ja mulla tuli tosi paha mieli. Mulla oli tosi huono fiilis siinä päivänä. Mut silti mä halusin kuvata sen, koska mulla oli niinku tärkeitä ajatuksia, josta mä haluan yhdestä muun muassa puhua nyt uudelleen. Vähän uusilla aivoilla, uudella mielellä. Koska musta tuntui, että se oli vähän huonosti selitetty. Mä puhuin siinä ei-julkaistavassa vlogissa perjantailta negatiivisuudesta. Ja siitä, miten mä oon ollut tosi negis. Ja niin kuin mä sanoin, mä oon tosi negis ollut just kaikkien näiden ongelmien kanssa, mitä täällä on ollut. Mut mä kerroin tarinan siitä, kun mä olin lukiossa. Mun tosi läheinen serkku muutti meille asumaan, koska hän aloitti saman lukion kuin minä. Ja hän asui vähän kauempana, joten koulumatka olisi ollut joku 2 tuntia pitkä. Niin hän muutti sitten meille asumaan. Eli mä saan ensimmäistä kertaa mun elämässäni vähän niin kuin sisarhahmon mun elämääni. Koska mä oon siis ainut lapsi meidän perheessä. Mulla ei ikinä ollut mitään siskoja. Se on varmasti siunaus, mutta myös kirous. Ja se oli tosi hienoa, kun oli joku ihminen, jonka kanssa niin kuin tavallaan jaettiin se koti äidin lisäksi. Ja se kasvatti mua paljon ja mulla on yksi muisto erityisesti, koska tai siitä ajasta, kun mä otin lukiossa. Ja mä olin siis nuorena ja mä oon edelleenkin. Mä oon tosi negatiivinen ihminen aina välillä. Mä paneudun turhan negatiivisiin asioihin ja se on tosi tyhmää ja turhaa. Mä vasta oon sen silloin tajunnut, kun siitä mulle sanottiin päin naamaa. Ja mä oon nyt yrittänyt aina muistaa sen semmosina hetkinä, kun mua turhauttaa ja suoraan sanoen vituttaa jotkut, niin kuin siis pienimmätkin asiat. Koska meillä oli joku väittely mun serkun kanssa aikoinaan, me kiisteltiin jostain aiheesta ja sit mä vaan sanoin sille jotain, että vitsi toi on ihan paskaa tai että toi on tosi järjestävää, toi on niin turhaa bla bla bla, siis valitin. Siis käytännössä valitin jostain niinku ihan mitättömästä asiasta. Ja mä muistan sen niin hyvin, kun se sanoi mulle, että tajut sä Eetu, että sä oot vittu negatiivisin ihminen, jonka mä tiedän. Toi on ihan helvetin lapsellista ja naurettavaa, sun pitäis lopettaa toi. Ja mä loukkaannuin siitä tosi paljon, tai se tuntui tosi pahalta, koska kukaan ei ollut mulle sanonut päin naamaa semmoista. Ja tavallaan se oli tosi hyvä juttu, koska se sai mut ajattelemaan asioita vähän uudella tavalla. Jos joku asia ärsyttää sua, niin sä voit aina yrittää loppujen lopuksi kääntää siitä, tai löytää siitä jotain positiivista. Mä en nyt halus tehdä tästä mitään semmoista positiivisuusjuttua, että hei, muistakaa hymyillä, olkaa tosi positiivisia, jee, unohtakaa murheet, koska kaikilla tulee huonoja hetkiä ja huonoja tapahtumia ja huonoja kokemuksia, ja eihän kaikki nyt ole aina niinku, ei kaikki ole hyvin, tai siis joku asia voi vituttaa, siis eihän se nyt ole hyvä juttu, että mulla on 3 viikkoa venynyt toi mun saakelin kylppäriremppa, koska ei mun pitäisi vaan niellä sitä ja olla silleen fine, se ei nyt ole alkanut vieläkään, ehkä mä otan toiset 3 viikkoa, ei tietenkään. Mut tällaisista uutisista pitäisi aina yrittää löytää, tai asioista pitäisi aina yrittää löytää semmoinen positiivinen. Tai yrittää lähestyä sitä silleen positiivisuuden kautta myöskin. Okei, esimerkiksi tää tapaus. Mulla ei vieläkään ole suihku käytössä tuolla, mutta mikä on parempaa, mä pääsen suoraan tosta hissille, joka on mun oven vieressä alakertaan, pohjakerrokseen, jossa meillä on saunatilat, taloyhtiön saunatilat. Ja mulla menee 35 sekuntia päästä sinne saunatiloihin, mä voin käyttää sitä suihkua vapaasti. Kun sä käyt tuolla alhaalla, sä hoidat sen asian nopeasti ohi ja sä jatkat sun päivän askareita sillä. Ja niin kuin tätä mä tarkoitan, sä voit löytää kaikesta semmoisesta pienestä ärsyttävästä asiasta jotain positiivistakin. Sä pystyt aina kääntämään sen positiivisuuden kautta voittoon ja silleen, että et sä käyttäis liikaa energiaa siihen, että sä vaan masistelet ja mökötät sitä asiaa tai ajattelet niin kuin pelkkää pahinta. Ja esimerkiksi se, että mulla ei ollut nettiä pitkään aikaan, jotain positiivista. Mulla oli onneksi puhelimessa rajaton 4G, jonka kanssa mä pystyin kuitenkin tekemään töitä, vaikka se olikin vähän ärsyttävää. Niin mulla oli kuitenkin backupia. Niin kuin mä sanoin, vaikkei tää nyt ihan 100% vielä kodilta tunnu, niin mä en ole ikinä ollut niin iloinen siitä, että mulla on ikioma huone tai makuuhuone,
missä mä voin nukkua rauhassa ja missä mä nukun oikeesti elämäni parhaimmat unet. Ja mä oon niin iloinen siitä, että ensimmäistä kertaa tosi moneen vuoteen mulla ei ole mitään elektroniikkaa mun huoneessa pois lukien toi TV. Mä en käytä sitä, se vaan on tossa nyt tilapäistä, kun mä mietin ratkaisua sille. Mut se, että kun mä oon nyt tehnyt töitä ja asunut silleen, että mulla on ollut tietokone samassa huoneessa kuin mun sänky, aina kun mä menen sänky tai tietokoneet nukkumaan, niin mä oon käytännössä kääntynyt mun tuolilla ja kaatunut sänkyyn. Ja se ei ole oikeasti kauhean tervettä, tai mä en ole hirveästi tykännyt siitä. Joten loppujen lopuksi, vaikka moni asia ärsyttääkin, niin pitää aina yrittää löytää sieltä se positiivisuus, tai että sä pystyt melkein poikkeuksetta lähestyä kaikkia negatiivisia asioita sen positiivisuuden kautta. Eli älkää olko negiksiä, jos te vaan pystytte. Koska tää on semmonen asia, mihin mä oon käyttänyt hirveästi energiaa, omia voimavarojani ja omaa aikaa, että mä oon miettinyt kaiken negatiivisuuden kautta aina. Ja mä teen sitä edelleen. Ja se on tosi iso sääli, koska se on tyhmää ja turhaa. Ja tosi moni ihminen yrittää mun elämässä tsempata mua aina siihen, että älä twiitti, että kyse siitä. Ja mä oon niille ikuisesti kiitollinen siitä, että te tiedätte, ketä te olette. Ja kiitos, että te kestätte sitä, että mä oon tällainen hänen välillä. Ja mä toivon, että kaikki te muut, jotka ehkä mahdollisesti ryvettä siinä, ettei ärsyttää miljoonat asiat, ei mene mikään putkeen, niin yrittäkää myös joskus ajatella muunkin kuin sen negaation kautta. Mut koska mä en ole mikään Roman Atwood ja Smile More ja mä haluan niinku tuputtaa tätä asiaa teille jatkuvasti, nää on ihan itsestäänselvyyksiä monille, mut joillekin niille tää voi olla tosi tärkeä viesti, koska tää oli mulle tosi tärkeä viesti silloin, milloin mä olin lukion ekalla tai tokalla, siitä on tosi kauan, aika menee tosi nopeasti, mut silloin se herätti mut siihen, että mä oon pystynyt pikkuhiljaa rupea ajattelemaan asioita vähän eri kantilla. Ja se on ollut tosi tärkeää mulle. Ja siitä telkkarista puheen ollen, joka on tuolla mun huoneessa, tää on muuten ihan hirveässä kunnossa tää mun setupi. Silloin kun mä muutin, mä suunnittelin, että mä teen tän setupin kuntoon, niin mä halusin, että tais siisti, mutta tällä hetkellä tää on tämmönen oikeasti tämmönen johtohelvetti. Mutta mä yritän keksiä tähän ratkaisuun. Mut hei, mulla on ongelma, tai siis kysymys oikeastaan. Mitä mieltä te olette siitä, kun mä halusin sen TV:n vielä tonne? Se oli mun alkuperäinen suunnitelma, siksi mä ostin näin ison pöydän. Et kaikki kolme näyttöä mahtuisi tähän, mut se ei tuu se telkkari mahtuu tänne mitenkään, vaikka mä kuinka siirtäisin ton tohon ja ton sit tohon viereen. Koska tää ei oo kuitenkaan niin iso. Nää on kaksi tosi isoa näyttöä ja se TV täällä on kans loppujen lopuksi tosi iso. Ja miksi mä halusin sit kolmannen näytön on se, että mä voisin pelata niinku konsolipelejä siinä, koska mä halusin tehdä pelivideoita ja striimata niinku konsolijuttuja kans. Mut se tarvii kolmannen näytön. Mut sit taas mulla kävi mielessä, että jos mä virittäisin tähän jonkinlaisen omanlaisen rakennelman, joku laatikko, hässäkän tai jonkun pikku hyllyn näiden päälle, että se TV-taso olisi niinku, tai TV olisi tässä. Et sit kun mä istun täällä, niin se TV olisi tossa. Mä voisin katsoa sitä ja pelata konsolille ja sit kaikki työ, mikä tapahtuu sen striimamisen ja olisi tota noilla kahdella näytöllä, koska mä tarviin niitä näyttöjä. Ja jos mä striimaan tietokonepelejä, niin kaksi näyttöä on aina vasta. Mut mä en tiedä, mun tulee tämmönen pieni tilanpuutos tohon. Tai sit vaan ostaa tohon semmosen seinämolti. Porhaa sen tohon noin. Laittaa sen telkkarin kiinni siihen. Sitä voi liikutella tarpeen mukaan. Mä en tiedä. Jos teillä on jotain hyviä, fiksuja ajatuksia, ehdotuksia, näkemyksiä näistä asioista, teillä monilla teillä on monenlaisia erilaisia tietokoneissa tuppeja, niin vinkkejä otetaan vastaan. Mutta se siitä tältä erää. Mä rupean nyt striimailemaan ja katsotaan, jos mä jatkan videointia vielä illalla, jos mun tulee jotain tosi diippejä ajatuksia liittyen elämään, negatiivisuuteen ja positiivisuuteen. Vähän reilu neljän tunnin livestreamit ohi. Mä oon striimannut Twitchiin nyt. Heti kun mä sain netin, niin mä yritin alkaa aktivoitua siinä. Se on semmonen asia, mihin mä haluaisin käyttää tosi paljon aikaa, koska mä tykkään sit niin paljon. Striimaaminen on siistiä. Sä voit tehdä semmosia juttuja, mitä sä tekisit sun pelikanavalle normaalisti, mutta ilman, että sun tarvii editoida niitä heti. Että se vaan tapahtuu livenä ja sä tiedät, että siellä on aina joku sun seurannas. Nyt mä otan vähän iltapalaa, nakkikastiketta ja perunoita, mitkä tein perjantaina. Oli pieni probleema. Mulla ei ollut vehnäjauhoja. Mä olisin tehnyt ruskean kastikkeen, mutta mä pystyin, mä sovelsin. Mä tein ruokakermasta, heitin sinne vähän mausteita, liheliemikuutioon, niin sit tuli melkein ruskean kastikeen. Ja mun mielestä se näyttää ihan hyvältä. Joo, toimii. Nice. Mä oon myös paljon kattonut, moni YouTubetta on puhunut siitä, muun muassa Ronnie Back, että YouTube suosii nykyään tosi paljon striimejä. Ja niitä näkyy siellä YouTuben etusivulla. Ja ne on tullut oikeastaan vasta nyt silleen Suomen YouTube-feediin, vaikka ne on niinku ollut olemassa jo pitkän aikaa. Ja onko siitä nyt reilu vuosi, ylikin varmaan 2 vuotta jo melkein kohta,
kun YouTubella on se semmoisen asian kuin YouTube Gaming, joka on siis erinäköinen YouTube-sivu YouTuben alla, mikä kerää kaikki pelivideot sinne alle, ja siellä on pelilivestriimejä ja muuta tämmöistä. Mut se ei ole vieläkään tullut Suomeen, ja mä en tiedä, että onko se niinku heidän mittapullaan sit onnistunut se sen niinku launchaus, koska vois ollut kuvitella, että se olisi tullut jo Suomeen. Mut silloin kun mä kattelin sitä, mulla oli vähän semmoinen paha fiilis siitä, että tää ei tule koskaan menestyä samalla tavalla kuin esimerkiksi Twitch, mikä on niinku pelistriimin semmoinen number one mesta, mihin mäkin olen aina vaan striimannut, eikä mun tulisi mieleenkään striimata YouTubeen, koska se kommenttiosio ja kommenttien moderointi ja kaikki ne semmoiset pienet asiat, jotka saa sut menee Twitchiin. Siellä on semmoinen oma chattikulttuuri, omat chattiemotet ja muut asiat, niin ne puuttuu sieltä YouTubesta, jonka takia se ei todellakaan ole sama asia. Mutta moni on sanonut myös isoista YouTubettajista, että striimaaminen YouTubeen kannattaa, koska sit saa enemmän rahaa. Niitä lähetyksiä katsotaan eri tavalla. Ja kun esimerkiksi verrattuna Twitchiin, Twitchistäkin voi saada rahaa, jos näkyy mainoksia sun kanavissa, mutta sitä tarvii kumppanuuden ja muuta. YouTubessa on paljon helpompaa. Mut en mä tiedä. Mä en usko, että mä tuun ikinä striimaamaan varsinaisesti mitään pelaamista sinne. Mut ehkä jotain muita. Olisi tosi kiva tehdä jotain semmosia podcasteja tai semmosia niinku talk show-maisia juttuja, missä vaan niinku höpöteltäis itsekseni ja joidenkin vieraiden kanssa jotain tunnin settejä aina silloin tälle. Mut sit taas mä haluaisin, että se olisi mahdollisimman hyvin tuotettu, että se näyttäisi hyvältä. Eikä se olisi vaan silleen, että webkamera on tossa, vaikka lähtökohtaisesti se sisältöhän siinä vaan ratkaisee. Mutta en mä tiedä, mä otan jotenkin liikaa ressiä siitä, miten mä toteutan noja asioita aina välillä. Nyt mä syön ja mä lopettelen tämän vlogin tähän. Mä kattelen vähän striimejä ja YouTube-videoita tossa. Ja ensi viikko toivon mukaan tuo mulle sohvan. Se olisi tosi hienoa. Ja että toi kylpyhuoneen remontti alkaa. Mä todella toivon. Huomio joutuu alkaa soittelemaan. Mä en oikein tykkää siitä, että joutuu alkaa selvittelemään näitä asioita, mutta pakkohan se on pitää noita omia puolia. Muuten kaikki tulee aina vaan tallomaan sut, eikä niitä kiinnosta. Kiitos todella paljon, että katsoitte tämän videon. Apuja ne kaivataan mun työpisteen, TV-setuppiin ja siihen konsolikysymykseen. Ei muuta kuin ensi kertaan. Moi!